Tervehdys. Mä etsin pitkään tänne kellarin puuverstaaseen uutta pöytäsahaa ja nyt löytyi sellainen hyvä malli, minkä voisin esitellä teille. Tämä ei ole missään kaupallisessa yhteistyössä tehty, vaan ihan omasta ajatuksesta lähti. Niin tässä olisi tällainen Skill-merkkinen mallinumerolta 1340 oleva pöytäsaha, valovirta, eli 230 volttia käyttöjännite. Niin käydäänpä läpi, millainen kone on kyseessä. Tosiaan kaupassa vertailin erilaisia malleja, niin tämä on suunnilleen keskihintainen. Sitten on kalliimpia ammattisahoja, sanotaan 600 menee sitten pitkälle 1,000 olevat hinnat. Ja sitten on toisessa hintaluokassa on nämä halpiskoneet, Einhelliä, Go-Craftia ja mitä näitä halpamerkkejä nyt on. Jos lähtee katsomaan hyviä puolia tästä koneesta, niin ensimmäisenä tulee mieleen kansi. Se on valualumiinia, halvemmissa malleissa se on peltiä. Tämä on hyvä, tämä on niin kuin vääntöjäykkä, se pysyy suorassa kovemmassakin ajossa. Ja sitten tämä alapuolen kotelo, niin tämä on metallia. Sivuseiniä tässä mallissa nyt ei olekaan, mutta niissä halpismalleissa on se ongelma, että tämä kotelo on muovia ja niissä on nämä kallistuksen ja korkeuden säätöurat. Kun ne on muovia, niin kaupassa jo katselin, että asiakkaat on käännellyt niitä lukitusruuveja niin paljon, että se muovi oli melkein kulunut jo puhki jo esittelykäytössä, niin ne ei voi kovin pitkäikäisiä silloin olla. Mutta tässä on metallia, niin ei varmasti ole ongelmia sen puolesta. Sitten jos ruvetaan katsomaan näitä ominaisuuksia, niin kallistuksen säädölle on tuonne pikalukitus. Tuosta auki saa säädettyä terää. 45 astetta on maksimikallistus. Ja toisessa suunnassa se pysähtyy suoraan tuohon 90 ja siitä lukitus päälle. Korkeuden säätö tapahtuu tuosta. Aika herkkä pyörittää ja sellainen kohtuu jämäkkä. Maksimileikkuusyvyys 90 asteen kulmassa on 90 milliä ja sitten 45 asteen kulmassa niin se on 63 milliä. Eli saa 2/4 vielä ajettua 45 asteen kulma. Täällä on hyvä, tässä virtakatkaisimessa on tällainen läppä päällä, eli periaatteessa pystyy polvella sammuttamaan ton virran. Että jos sattuu vaikka joku vahinko, niin saa nopeasti virrat pois. Sitten valmistajalla on ollut hyvä ajatus laittaa tällainen integroitu aputyökalun paikka tänne, eli täältä saa vetämällä tämän työkalun pois. Eli jos pitää terän läheltä jotain pienempää kappaletta työtä, niin tällä onnistuu se. Ja sen saa sitten tuonne omaan paikkaansa takaisin lukittua ja se pysyy siellä. Katsotaan tämä alapuoli vaikka ensin. Alumiiniputkijalat, 3 jalkaa on kiinteitä korkeussäädöltä. Sitten tässä 4. jalassa on tällainen lukitus, millä saa sitten korkeuden säädettyä tässä yhdessä jalassa. Että jos on epätasainen alusta, niin silloin saa tällä 4. jalalla säädettyä sen koneen tukevaksi. Joka jalassa on tällainen lukitusnappi, jota painamalla nuo jalat kääntyy 90 astetta tonne niin sanotusti kuljetusasentoon. Ja pystyy sitten, täällä on tämmöiset kumitassut sitten noissa jaloissa, että pystyy vaikka jonkun tason päällä sitten käyttämään tota sahaa myös. Ja se, että tässä koneessa ei ole näitä sivuseiniä, niin tekee ton huollon aika helpoksi. Eli periaatteessa hiilet saa moottoriin vaihdettua aika helposti. 2000 wattinen moottori ja tosiaan 230 volttia pistotulppaliitettä. Koneen takapuolella näkyy sitten tässä on integroitu purukeräyskoppa. Tämäkin on valualumiinia. Sitten on tuollainen irrotettava kulmakappale ja siihen tuollainen muunto yhdessä. Sitten jos on imurissa pienempi letku, niin sen saa yhdistettyä siihen. Tuon sivuohjurin hammastus on metallia, mutta itse ratas on sitten muovia. Muovi on kyllä kovaa muovia, että melkein muistuttaa bakeliittia jo, että luulisi olevan aika kestävä.
Ja terän korkeuden säätörattaat on myös muovia, mutta kierretanko on sitten metallia. Tällä puolella sitten ei oikeastaan muuta olekaan. Kantokahva on siinä. Sitten lähdetään katsoa tästä päällispuolelta, niin sivuohjuri, sen lukitus täällä. Ja ohjuria saa liikutettua tietysti kädellä, mutta myös täällä on tällainen säätönuppi. Ja ohjurissa on se hyvä puoli, että tämä kelkka menee pöydän ulkopuolelle. Maksimiasento on 65 senttiä. Eli terästä tuonne ohjuriin on 65 senttiä, että sen levystä levyä pystyy vielä ajamaan. Että mitään jatkopaloja tässä mallissa ei ole, eli pöytää ei saa levitettyä eikä jatkettua takasuuntaan millään valmiilla osilla. Et sitten pitää tehdä niin kuin esimerkiksi mulla on, että laittaa tuommoisen työpöydän tonne sirkkelin taakse. Tässä on esimerkiksi mulla tämä pöytä on samankorkuinen kuin tuo sirkkeli, niin sen saa pitkän tavaran sitten ajettua tuohon levyn päälle. Sivuohjurissa on sellainen hyvä ominaisuus, että siinä on pikalukitukset, aukeaa tuolta ja aukeaa tuolta. Sen saa käännettyä toiselle puolelle. Tämä on yhdellä kädellä tietysti vähän hankalampaa, mutta näytät. Täällä on tällaiset valmiit koloset kummallakin puolella, mihin toi ohjuri menee, ja sitten lukitukset takaisin. Ja taas saa sitten säädettyä ohjuri. Sitten tässä ohjurissa on tällainen kääntyvä osanen, eli jos ajetaan oikein lähelle terää, niin silloin tällä ohjurilla saa niin kuin lähemmäs sen, että ei tämä iso pinta ole esimerkiksi tuossa teräsuojusta vasten. Ja tämä pieni osa kääntyy pois edestä myös, että saa koko ohjurin niin kuin korkeuden käyttöön. Se on hyvä. Sitten tuossa oli tuo yksi lisävaruste, eli saa niin kuin katkaisu sahausta tehtyä. Sovite on kohtalaisen tiukka, ei ole sellainen löysä. Ja tämäkin on ihan asiallisen oloinen. 60 astetta tuossa on tuo maksimi kulma. Sitten teräsuojus, kaksiosainen, irrotettava. Siellä on tuonne pikalukis, kääntää tuon, niin se nousee pois. 254 millinen terä, leikkuusyvyydet tuossa sanoinkin äsken. Ja tämä hainevä tulee vakiona, se oli jo paikallaan. Ja jos et ole pöytäsahoja käyttänyt, niin tämä on ehdoton turvavaruste, että ilman tätä älä käytä. Ettei käy samalla lailla kuin mulle, että 12 vuotta sitten meni sormet sirkkelin terään, kun ei ollut tätä varustetta. Sellainen olisi saha. Jos olet pöytäsahaa hommaamassa, niin melkein sanoisin, että jätä ne halpiskoneet sinne kauppaan, että laita 200 euroa päälle, niin saat sitten vähän laadukkaamman koneen. Että itse en ole vielä kerennyt käyttämään, mutta sen verran niitä koneita on tullut käytettyä ja niitä vaihtoehtokoneita kaupasta kattelin, niin jos et ammattikoneeseen halua sijoittaa, niin 200 euroa päälle, niin saat kyllä paljon laadukkaamman koneen kuin ne halpiskoneet. Mulla ei ollut tällä erää muuta. Kiitos, jos katsoit videon, niin muistakaa peukkua laittaa ja kommenttia, niin palataan uuden videon merkeissä. Moi!